kastiketta ruvetaan tekemään. Voipalaa pannulle ihan just tuolla vähän viivästä tämä kuvauksen aloitus. Mutta kastikkeenteko aloitetaan sillä, että kuulotetaan sipulia pannulla. On muuten överi kuuma pannu. Joo, eli näitä sipulia muhitellaan nyt semmoiseksi mukavan pehmeiksi. Ja lisätään sinne joukkoon myös aavistussokeria. Noin. Ja kun sipulit on pehmenneet, niin tipataan ne pois ja sitten ruvetaan paistamaan maksaa. Ja sitten voitaisiin katsoa sipuleita odotellessa muut ainekset, eli tietysti naudan maksaa. Siinä on 600 grammaa. Ja sitten tarvitaan lihalientä, vettä tietystikin. Ja kermaa ei satu nyt olemaan, niin käytetään smetanaa ja sekoitetaan siihen vähän maitoa, niin saadaan mukava semmonen mukavan rasvainen kuohkea maku. Ja muussiaineksena toimii liiterin valmismuussi. Tätä on kovasti kehuttu, tämä pitäisi olla hyvää. Muistaakseni itsekin joskus on syönyt tätä. Ja elossa ollaan, että saa luvan kelevata, nyt ei jaksa muussia alkaa vääntämään. Mutta tässä on lyhyesti ainekset. Tietenkin suola ja valkopippuri on maustepolitiikkana. Ja maksassahan täytyy muistaa tämä kalvo. Kalvo poista, muuten tulee älytöntä purkkaa. Se yleensä lähtee kyllä ihan näin, kun ensin pienen alun tekee veitsellä ja sitten työntää sormen tuonne alle, niin se lähtee hyvinkin näppärästi irti. Ja tietysti kaikki suonenkohdat ja semmoset pitää myöskin muistaa ottaa pois. Nekin on semmoista, että ei, niihin ei kyllä hammas pysty. Mutta joo, minä jatkan tätä maksan käsittelyä ja pienin tämän ja jatketaan sitten, kunhan sipulit on valmiita. Noin ikään. Maksa on paloiteltu. Aika paljon siitä meni hukkaan, sen takia minä yleensä ostan vähän reilumman kokoisen kimpaleen maksaa. Eli tähänkin menisi, että puolisen kiloa riittää, mutta otin semmoisen 600 gramman paketin, koska niitä suonia ja muita tästä lähtee sen verran pois, että se paino kyllä sitten kevenee. Mutta ei muuta kuin voita pannuun ja maksat kypsymään. Ja huomion arvoista on, että tällä pannulla kun paistettiin sipulit, niin pannua ei missään tapauksessa huuhella välissä, että ne maut ei sieltä mihinkään karkaa. Tässä on makuasia sitten, tekeekö maksan paloja vai suikaleita vai ihan semmoisia isoja kimpaleita, että näet tämmöiseksi isohkoiksi suikaleiksi nämä, tai kautta paloiksi pilikoin. Ja näinhän se ei periaatteessa tässä vaiheessa tarvii muuta kuin otetaan väripintaan. Mä oon yleensä ennen tehnyt sille, että sitten vielä maksat kipataan pois ja siihen rasvaan, mikä jää pannulle, niin pannaan jauhot ja ne ruskistellaan ja pläpäti plää. Mutta nyt tehdään vähän toisella tavalla. Eli minä otan nyt valmiiksi tänne kulhoon 5 desiä vettä. Eli siis 0,5 litraa toisin sanoen. Sitten siirretään tuo leikkuulauta pois edestä. Käännetään katseet tuonne pöytään päin. Otetaan lusikka, desimitta. Hitto, kun minä desimittaa tarvin, en minnekään. Mulla on se 5 desiä vettä nyt tuossa. Pannaan kulhoon smetanaa. Kohtuu hyvä määrä. Noin. Olisiko tuossa puolisen purskia smetanaa ja
maitoa joku desipuolitoista. Sillä että se pikkusen muuttuu juoksevammaksi tuossa metana. Noin, eiköhän tästä tule ihan mukavan oloinen soosi. Toki sitä voidaan sitten, kun se on tuossa pannulla kastikevalmiina, niin sitä voidaan sitten tarpeen mukaan lisäillä. Mutta nyt pointtina on tässä välissä, että tehdään tuo suuruste. Eli mä laitan nyt sitten vehnäjauhoja tänne. Oho, paljonkohan siinä meni? Noin, tuo varmaan riittää. Sekoitellaan jauhot tänne smetanan ja maidon sekaan. Vähän turhan paksua pannaan vielä maitoa. Noin, nyt varmaan tulee ihan hyvä. Saadaan tänne jauhot sekaisin. Ne ei sitten paakkuunnu, kun ne kaadetaan tuonne kuuman maksasydämin päälle. Sitten palataan takaisin tänne pannulle. Maksat on ottanut kivasti väriä. Ja ne on vielä varmasti sisältä raakoja, mutta saa ollakin, sillä nyt tehdään tämmönen juttu, että pannaan sinne lihalievikuutio. Kun saadaan tältä paketista pois. Noin. Ja lisätään se 1,5 litraa vettä. Ja ettei nyt jotain unohtui jo, olisi pitänyt laittaa jo aiemmin. Valkopippuri kuuluu tähän maksan kaveriksi oikein niin kuin nenää päähän. Mutta ei katse nyt myöhäistä, laitetaan nyt tässä välissä. Nyt odotellaan, että tämä rupeaa kiehumaan. Muhitellaan muutama minuutti, että maksat on varmasti kypsiä. Ja sitten lisätään tuo kerma. Ei kerma, kun smetana, maito, hässäkkä. Maksat on nyt muhineet semmosen 4-5 minuuttia. Nyt on aika lisätä sitten tämä vaalea nestehässäkkä tänne. Katsotaan, miten se lähtee suurustumaan vai lähteekö. Hitto, sattumia kun nyt tuli. Toivottavasti nuo smetanapaloja eikä jauhapaloja. No, oli kumpia tahansa, mutta jotain paakkuja sinne nyt kuitenkin sitten jäi. Voi hitto. Mutta ei voi mitään. Ei mahda mitään, ei. Ja nyt ei muuta kuin odotellaan, että se suurustuu ja tietenkin lykätään nämä aiemmin alussa paistetut sipulit tänne joukkoon. Noin. Kylläpä ne paakut sinne näkyisi sulaavan. Ja sitten tässä tulee vielä pieni optio. Minun mielestä tuonne ruokaan käy kun nakutettu pieni määrä suolakurkkuja ja nimenomaan suolakurkkuja, ei maustekurkkuja. Mutta ei liikaa, ihan pikkusen. Noin. Nyt pannaan kansi päälle ja annetaan ruuan muhia sen aikaa, että muusi valmistuu.
punajuuria, perunamuussia lautasella, sitten tämä muu komeus. Noin. Maistoin äsken tuota kastikettia. Meinas lähtee jalat alta, siis voi vitsi. Oikeesti oli nimittäin herkkua. Mukava kermainen maku, vaikka nyt ei suoranaisesti kermaa käytettykään, mutta kyllähän se tuo täysmaitias metana, niin pitkälti ajaa samaan asian. Aivan 10/5 ruokaa ja se tuo sipuli kruunastaan kastikkeen. Ihan on täyteläistä. Puolukka survas puuttuu, muuten on bueno. Suosittelen, tehkää perässä, jos maksaruuvasta tykkäätte. Mut nyt näihin kuviin. Viikonlopun jatko ja morjesta, moi!